pari just mitä mä oon hetken. Mun mielestä nuo kaikki koirat ollut niinku samassa kuvassa. Ei kun ne on samat koirat, mutta eri kuvia samoissa koirissa. Ai jaa? Niin. Sanoit sillä on 4, ei. Sä sanoit sillä on 4 koiraa. Ai onko ne mukaan eri koiria? No voihan se olla silleen. 4 rescue-koiraa. Ja tossa on 2. Niin ja niissä toisissa ne voisi myös olla niin, että ne on muuten eri koiratkin. Ne näyttää vaan kaikki samat, mä en tunnista koiria. Niin, tää on nyt kaikki samassa. No ei, mutta on se kivempi kuin monta noita. Ikinä. Toi on kyllä vähän. Äijän eka miinus. Joo, me otetaan laadukasta tavaraa, ei semmoista kun on tehty tomaatin peristä. Teillä on ihan hyvät safkat. Oikeesti. Suomalaiset paimi on 2 kilon kebapannos. Semmonen siellä on. Onko se klassinen, että jos syöt, niin et joudu maksaa? Onko se yleensä, Joo. onko se yleensä aikaraja vai sitten onko se yleensä... Aina täytyy olla aikaraja, kato muutenhan joku istuu siellä vittu viikon. Niin. Kyllä, se on kuitenkin aika apokas tavara. Joo, ja siis onhan se niinku vettä. Joo, on vaikeampi kuin Onhan se vettäkin juoda 2 Joskus Tennä näkikö porukka veti noita kossupulloja ykäisellä? Joo. Mä en tiedä mikä se oli, että niinku 0,5 tai... Ei. Yhdellä Joo, ja sitten meillä on yksi äijä veti tunti 34, niin litraa Smirnoffia ja 3 Fantaa. Mistä nyt puhutaan? Kuulista tietenkin, kun Tegelper tuli tänne. Mitä niistä? Niin, että hän laittaa injektio suoraan kaluun. Ja joka aamu. Ai se niinku jääyöksi vai? Niin. Kerroisin vaan, että se täytyy laittaa varteen eikä kärkeen. Aapullekin tiedät. Siinä on kyllä tuotesalosteessa, että vaan 2 kertaa viikossa. Kuulit se, että ei 2 kertaa viikossa. Joo. Ei perättäisenä päivänä. Niin sä laitat. Niin sä pääset painaa sit koko 5 päivää vai sitä sun eukkoas? No, paitsi se on aika kallista, että onko se kertaa annos jotain 15 €. Se on kuule halpa. Ajattele, kun sä lähdet Tallinnaan hakemaan, niin se on 120 laatu. Ja poroja. Poron liha on kyllä hyvä makuista. Poron kärjessä. Porokärjessä. Mistä sä oot? Kemistä vai? Rovaniemeltä. On aika öljylinjalla nyt varmaan viimeiset 8 vuotta. Aika vähän tulee niinku paikkaa. No sen takia sä näytätkin 70. Ei, sä oot fressi. Sä oot fressi, mä en oo. No mun on 2 persoonaa, että mä oon joko 16 tai sitten... Vaan 2. Ollaan huomattu. Ollaan kyllä huomattu. Vaan 2. No, En tiedä. Sitten on se, joka nukkuu. Se persona. Ok, mun mielestä se on ihan hyvä nakki. Ei se jauhonen paska. Joo, niin tommonen perusnakki. Söikö sä, monta sä soittaako? 1 vai 2? Häh? Otatko sä pari? 2 mä näkin tässä, mutta siis mä otin sen 1 mukaan sitä, niin tämä sitä... Otin yhden mukaan. Otitko oikeesti? Otin, mutta siis... Siis niinku nyt... Mä tiesin, että mä en niitä saa syötyä niin, mutta kyllä mä pystyn syömään niin paljon ruokaa. Siis mä syön ihan saatana isoja annoksia yleensä. Joo. Mutta en mä pysty sitä nopeeta syömään, että mä yleensä syön ihan saatana kiiremmin. Mä osaan silleen lähteä hotkimaan sitä. Sitten näki vielä, että millä lailla niitä niinku veettiin. Eikä se on joku 6. Joo, Aleksi vetti 6, se oli. Klassikko heittomaista. Kattokaa Henny Harjusola. Siinä on semmonen pelistrategisti, ettei mitään järkeä tuolla. Siis onko Henny ollut siis mies aikaisemmin? Niin on. Ja, tai no, mikä se nyt määrittää sit. Siis kun mä tulin Heiskari sanoi, että sillä on vieläkin munaperseessä, mutta en mä usko. Kun mä tulin tänne, niin mä ajattelin, että hän on varmasti niinku transsukupuolinen, mutta sitten kun hän ei maininnut asiasta ja niin. Mä oon nyt ollut siinä uskossa niin ensimmäistä 3 päivää, että hän on nainen. Ja nyt sit on muuttunut 4. päivänä ajan. No sitten kun mä olin nukkunut Mitä näin? hänen vieressä, niin... Sit sä tiesit, että se on mies. ei siinä, että... Yhätökä! Mitä vittua? Täällähän chatti teki susta ja Henny Harjusolasta pari alkuun. Niin teki. Mä ollaan vieläkin pari. Ei, mut siis ihan niinku enemmän kuin kämppäkaverit. Käytte yhdessä leffassa ja niinku tollasta. Ihan mukava nainen. On. Henny on kiva. Ei siinä mitään. Laittakas. Joku on vaihtanut tomatoes. Kyllä tuo varmasti ottaa kovilla. Ei jumalauta. Ota hiilisen nyt vähän aikaa. 2 päivää vesiliin, niin Reenin puute. vähintään. Tää on vittu järkyttävää paskaa vittu. Mä lähden ihan just vapaaehtoisesti. Alkaa itsellekin hiipiin, vaikka ei 9 vuoteen juonut. Niin sulla on pieni kankkunen. Mikä hiipi? Vai himo? Ei kun kankkunen. Tuntuu krapula, vaikka ei ole juonut 9 vuoteen alkoholia.
Milloin se siis joi? Mä oon tän jälkeen vittu kyllä vuoden selvinpäin. Ihan fakta. Et varmasti. Ihan varmasti. Sä menet Backhouse 4. Ei varmasti. Tää on vittu viimeinen reality, missä mä vittu Et oo käyn. juonut täällä. Sä ja Tekelperi Backhouse 4. Backhouse 4. Mulla on vähän otan tämmöisiä Albaniaan haamutarroja, johonkin vittu että pieneen käytännössä vaikka mä en oo mökkiin. juonut, niin saattaa, jos mä oon vaikka ollut baarissa joskus, Siis sä et oo juonut täällä alkoholia, mut sulla on nyt darra. Joo. niin että siis tulee semmoisia haamutarroja käytännössä, että Niin. vähän niinku, että jos sulla on vähän niinku, mitä on, vähän niinku, mikä somaattinen? Somaattinen kipu, joo. Niin vähän niinku somaattinen tarra, että jos käy vaikka jossain baarista joskaan, ei nyt yleensä, mutta siis se tuntuu aamulla silleen, että aivan että tulee vähän semmoinen niinku. Se on niinku aamukipu, että jos on jengit puttuu jalka. Miten se näkyy? Miten se En mä näkyy? juonut eilen mitään. Mä en juonut eilen yhtään mitään. Muutaman kaljan. 2 kaljaa. Niin just joo. Paljon Saapo maksaa OnlyFansista veroja? Niin paljon sä Ai maksat. ei oo. Niin. Mä läät peilille. Instagram mulla on niinku päämediana, vaikka mä en siitä tienaa niinku yhtään. Mut jos sä tekisit OnlyFansia, niin raidaisit sä sit dildoa vai mitä sä tekisit? Sä voisit niinku skeitata alasti. Siinä voisi olla ihan hyvä niinku. Sä voisit rokata skeittilaudalla. Se olisi vielä haastavampi, niin jengi yllättyisi. Frontside ollie ja lastit näin. Lastit naamalla sen. Siis maksaisiko porukka mukaan siis niin katsotaan? Varmasti, kato nyt itse. Se olisi kuule ihan Älkää nyt vittu Aloita yllyttää. tän jälkeen sen. Mä voin coachaa Trust me sua. bro. Ei sit kukaan maksa. Niinku naiset vai miehet? Minä kyllä Varmaan molemmat. Harri on ensimmäinen. Joni on varmaan ainoa, joka maksaa. Pitäis ottaa se hameen päälle musta. Mä tarviin meikkoon ja hiiras. Mä tarviin ne varvoja alas. Kyllä noin vaikeat pelät pitää poistaa. Vuoropes ahdistaa. Se on hyvä. Ottakaa kaikki tää kantaa vaan. Joo. Ei kun nyt ihan oikeesti. Yläkertaa hetkeksi alas. Ei Aapo sellas siitä. Ihan vittu sen mitään. Aapo, toi on aika ahdistavaa. Sä jäät sit palveluksen. Sä jäät meidän velkaa. 2 palvelusta. Mä ajan molemmille vain 4. Jes, hyvä. Niin, että se oli niinku jatkuvaa sitä matkaa, että se oli Espanjan kohdalla menossa vai? Ei, kun Espanjasta se aloitti. Mutta siis mä... Okei. Joo, Espanjasta se aloitti. toiselle rundin. Ei ihan vielä, kyllä se kestää riittänyt, se kävelee 3 vuotta, hiukan reilu 3 vuotta se kestää. Vittu. Eikö me menee, pakko se mennä enemmän? Ei me 3 vuotta ja muutama kuukausi päälle. Kuinka se Hänen niinku voi. lepää? No kyllä se niin kuin joka päivä tietenkin, mutta ei se semmoista Niin. päivää, ettei se kävelisi Kävisi ollenkaan. ollenkaan. Ei, Run. silloin on joku viisumiongelma, että silloin se joutuisi muutaman päivän venaamaan sitä viisumia jo. En mä tiedä tarkkaan mikä siinä olisi ongelma. Mutta kyllä tuo, jos alkaa miettimään, että juoksemalla, pyöräilemällä tai kävelemällä, niin kyllä se kävely nyt toiselta sitten taas. Sieltä tuli kyllä sun muutama bissi. Sä pystyt kävelemään. Ja mun mielestä jotain sillä oli muovipussi. Mutta aika Niin, pitkä, eli silloin on ollut se tehtävä ja se saa vähän kaljaa. aika pitkä pystyy kuitenkin kävelemään ilman, että alkaa niinku, siis juoksussa jossakin vaiheessa kuitenkin alkaa niinku jalat Joo, pettää. mutta se on muutenkin hullu. Se on kävellyt Pyörässä alkaa. Espanjasta Suomeen ja pyöräillyt koko Espanja ympäri. Ja se tekee siis, se on tommonen ultra, miksi noit sanotaan, ultraurheilija, joo. No. Kuopio on En ole lääkäri, mutta Kuinka se on matka? en ole alkoholia. 5,5. Ei, on sekin aika. Ihan vittuun paskakeli koko ajan. Yli 100 kilsaa päivässä saa painoa se. Muovipussit kenkinä. Sitten seuraava porukka. Aapo, Amanda, Krista, Max, Jeti. Alkaaks tää nyt? Kyllä, sinne vaan. Teidän tehtävänne seuraavan tunnin ajan on lopeta jokainen lause sanomalla no cap. No cap. No cap. No se on varmaan Maxi ominta aluetta. Itse en edes huomannut. Itse ei edes huomannut, no cap. Vittun punainen. Vitun punainen. Rehellisesti se on laittanut jotain tanning oilia vaan pintaan ja grillannut itsensä tuonne. Tanning oili vaan pintaan, että se grillaantuu. No! Tässähän se kopaa, no cap. No niin, Aleksi. No cap. Rehellisesti hauska, kun jengi menee näin ineen, no cap. Chris on hyvä tossa, no cap. Kyllä tää pitäis olla kokonaan käsikirjoittu. No cap. Rehellisesti Kristianin. Loppuuko tää koskaan no cap? Tunnin päästä. Bullshit no cap.
Aavo varasti mun kahvin no cap. En missään nimessä. Pidän myös pojista no cap. Pidän myös pojista no cap. Rehellisesti olisi järkevämpää sitten tanssia. Tykkään miehistä no cap. Tykkään miehistä no cap. Se oli Pidän siellä. myös kulleja no cap. Ei nyt. Pime myös kullia no cap. Kulli on parempi mun mielestä no cap. Kulli on parempi mun mielestä no cap. Rehellisesti mä haluaisin Tykkään ottaa kakkoseen no cap. Rehellisesti haluaisin jolita tänään perseeseen. Tykkään ottaa kakkoseen no cap. Minkä takia no cap? Kakkoseen no cap. Minkä takia no cap? No cap. Minkä takia sä tykkäät ottaa kakkosen no cap? Minkä takia sä tykkäät ottaa kakkosen no cap? Ambition on paras CP no cap. Ambition. Ambition. No cap. Käykää kaikki kuuntelee Ambition EP:n. Tässä muuttuu musiikkivideo. Rehellisesti. Mulla ei ole mitään lisättävää. Mulla ei mitään lisättävää. Kuka räppää taustalla no cap? Kuka räppää taustalla no cap? Meitsi. Anna mennä jäti no cap. Mikä sun artistin nimi on no cap? DJ Puller on no cap. Anna mennä jäti no cap. Vittu kun osais antaisin mennä no cap. Yritän no cap. Joo. Mitä mietit no cap? Mitä mietit no cap? Haluaisin lisää no kahvia no cap. Miksi sä haet no cap? Joni on hinttari. Onko siellä lisää no cap? Teko pyhä no cap. Teko pyhä no cap. Teko pyhä no. Oikein kiitos. Tileriti no cap. Paljon tässä vielä aikaa jäljellä no cap? Rehellisesti en tulisi tänne syömään. Onko sä ottanut lahjuksia no cap? Onko sä ottanut lahjuksia no cap? Miksi muut otettu tähän yksin no cap? Miksi me otetaan yksin no cap? Puhumaan noin epäselvästi. Puhumaan epäselvästi. Kiva dynamiikka. Mikä sua vaivaa no cap? Mikä sua vaivaa no cap? Mun täytyy tanssia. Rehellisesti raparperipiirakka röpisee Rönttäsessä. Rehellisesti raparperipiirakka röpisee rönttäsessä. Kuka sen on tehnyt no cap? Rehellisesti mun peräpukamat pasahtelee nyt. Rehellisesti mun peräpukamat pasahtelee nyt. Meillä lääkäri no cap. Kauan tää pitäisi jatkaa, että sekois lopullisesti no cap? No cap. Rehellisesti Aapo on tän talon hauskin kaveri. Rehellisesti Aapo on tän talon hauskin kaveri. Aapo Affa. Älä valehtele no cap. no cap. Mä puhun sulle, en sulle. No cap. Aapo, pistä pieni kova. Pistä pieni kova. Menisikö tehdä se seepsasootti kasta? Rehellisesti mä menin kuselle. Rehellisesti mä menin kuselle. Oisit mennyt aikaisemmin no cap. Aapo. Piti sanoa, että oisit mennyt jo aikaisemmin no cap. Mä sanoin, että oisit mennyt jo aikaisemmin no cap. Joo. No cap. Rehellisesti Janinan sivut on 1299. Rehellisesti Janinan sivut on 1299. Rehellisesti kannattaa käydä tsekkaa. Rehellisesti kannattaa käydä tsekkaa. Rehellisesti jos tykkää pöllön silmää katella. Rehellisesti jos tykkää pöllön silmää katella. Sitäkö siellä näkyy no cap? Sitäkö siellä näkyy no cap? Rehellisesti sä näet sen siellä. Rehellisesti näet sen siellä. Rehellisesti haluuksä nähdä sen? Rehellisesti haluuksä nähdä. Mieluummin livenä no cap. Mieluummin livenä no cap. Noniin, mä poistun. Rehellisesti yksi parhaimpia äijältä. Rehellisesti yksi parhaimpia äijältä. Rehellisesti aika ahistavaa. Rehellisesti aika ahistavaa. Rehellisesti tää jätkä lähtee tänään. Rehellisesti tää ei lähtee tänään. Et sä voi houkutella. Sä ensin pyysit no cap. Rehellisesti nalkkiin jäit. Rehellisesti nalkkiin jäit. Siis sun ei tarvitse näyttää sun persereikää mulle, jos et sä halua no cap. Siis sun ei tarvii näyttää sun persereikää mulle, jos sä et haluu no cap. Rehellisesti kiitos tästä tarjouksesta. Rehellisesti kiitos tästä tarjouksesta. Mutta jos haluat näyttää, voin katsella no cap. Mut jos haluat näyttää, voin katsella no cap. Näyttää, niin voin katsella no cap. Haistakaa paskoa helvettiin, no cap. Rehellisesti jäisikö vaan katteluksi? Rehellisesti jäisikö vaan katteluksi?
Tekis mieli lyödä no cap. Niissä ne saat hengissä. Miten sä näytät? Miten sä näytät hengissä? Miten sä näytät No vittu, se on ihme. Persereijän no cap. Rehellisesti minä en kuullut, mitä sanoit. Rehellisesti minä en kuullut, mitä Miten sä sanoit. näytät pelkän persereijän no cap? Rehellisesti, jos näytät vähän Glory Hole vaan kautta. Rehellisesti, jos sä näytät vaan Glory Hallin kautta. Mistä mä teet sä kusetamaan no cap? Mistä minä sä kusetamaan? Mistä mä tiedän, että kuseella no cap? Rehellisesti haluatko nähdä enemmän kuin pöllön silmä? Rehellisesti haluatko nähdä enemmän kuin pöllön silmän? Miksi me puhutaan tästä teemasta no cap? Miksi me puhutaan tästä teemasta no cap? Rehellisesti musta tuntuu, että sä haluat. Rehellisesti musta tuntuu, että sä haluat. Eli markkinoit sä itseäsi mulle no cap. Mä oon rehellisesti... Älä ole rehellisesti. Olenko minä sinun kohde yleisössä? Aika minä sinun kohde yleisössä. Rehellisesti näyttäisi olevan. Rehellisesti näyttäisi olevan. Mutta mulla ei ole OnlyFansia no cap. No minua ei edes ole OnlyFansia no cap. Rehellisesti sen takia sä haluaisit nähdä sen liveen. Rehellisesti sähän takia sä haluaisit nähdä sen livenä. Eli sä haluat vaan mun rahat no cap. Ei sä haluat saada rahaa no cap. Rehellisesti mistä arvasit? Rehellisesti mistä arvasit? Mä en halua olla sovinisti no cap. Mä en halua olla sovinisti no cap. Rehellisesti mä arvostan tätä, kiitos. Rehellisesti mä arvostan tätä, kiitos. Mä arvostan sua no cap. Mä arvostan sua no cap. Rehellisesti. Rehellisesti. Mitäs sitten no cap? Mitäs sitten no cap? Rehellisesti ensin pöllön silmään ja sitten vähän sovinismia ja mitä muuta. Rehellisesti ensin pöllön silmää ja sitten vähän sovinismia. Rehellisesti, kuinka kauan kattoisit? Rehellisesti kuinka kauan katsoisit? Rehellisesti livenä tai OnlyFans? Rehellisesti livenä tai OnlyFansissa. Rehellisesti käytiin jo läpi no cap. Mua on pakko myöntää, että mua ei hälyttömästi kiinnosta katsoa minkä näköisiä niin live-lähetyksiä mistään, tai mitään pornosivustoja live-lähetyksiä. Mua oikeastaan kiinnostaa katsoa. Kiinnostaa hirveästi katsoa mitään live-lähetyksiä tai pornolähetyksiä. Mä tykkään oikeastaan seksistä naisen kanssa, mutta en niin hälyttömästi. Mä tykkään oikeastaan seksistä naisen kanssa. Oikeastaan seksistä naisen kanssa, mutta ei niinkään hirveästi. Okei. Potapokkeita aamuja. Rehellisesti itävaltalainen taidemaalari oli oikeassa. Rehellisesti itävaltalainen taidemaalari oli oikeassa. Edetään baby-oidia. Minkä suhteen no cap? Minkä suhteen no cap? Rehellisesti kaiken. Rehellisesti kaiken. Rehellisesti seuraamme häntä ja hänen aatteitaan loppuun asti. Rehellisesti seuraamme häntä ja hänen aatteitaan loppuun asti. Rehellisesti on hyvä olla arjelainen. Rehellisesti on hyvä olla arjelainen. Ihan niinku kiva. Lähin on no cap. Jos oot käynyt vittu. Sara, mikä biisi sulla soi päässä no cap? Sara, mikä biisi sulla on no cap? Ei mikään. Sitä ongelma onkin. Sitä ongelma on. Mikä ton Game of Thronesin? Game of Thrones. No cap. No cap. No cap. Rehellisesti aika lähellä. Aika lähellä. Tunnen vetoa vierustoveriin. Rehellisesti tunnen vetoa vierustoveriin. Rehellisesti aika ahistavaa. Rehellisesti aika ahistavaa. Miten tommonen asia voi ahistaa no cap? Sinusta siilitukka. Rehellisesti en puhunut sinusta siilitukka. Rehellisesti onko sulla sitten jotain mielenterveydellisiä ongelmia, kun olisi vieressä ketään muuta istua? Rehellisesti onko se jotain mielenterveydellisiä ongelmia, kun kukaan muukaan istuu? Rehellisesti lasken Aapon Rehellisesti lasken Aapon vierustoveriin. Rehellisesti sun kannattaa käydä Specsaverissä. Rehellisesti sun kannattaa käydä Specsaverissä. Rehellisesti teoriassa Aapo on vierustoveri. Rehellisesti teoriassa Mitä sä koet mua kohtaan no cap? Rehellisesti seksuaalista vetovoimaa. Rehellisesti seksuaalista vetovoimaa. Rehellisesti Aapo sun kannattaa hommata Aleksi. Minä en tunne seksuaalista vetovoimaa. Aleksi ulos. Rehellisesti minua ei kiinnosta. Rehellisesti minua ei kiinnosta. Onks tää hienompi villa kuin kakkosessa? Onks tää hienompi villa kuin kakkosessa? Olen imarreltu toki. Olen imarreltu toki. Joo. Tai Backhouse Konkari. Se on varmaan parempi sana. Backhouse Konkari. Rehellisesti ei saa. Niinku, en mäkään nyt halua täältä lentää keskeltä eikä pois ja menettää rahoja niinku. No ei tietenkään. Ei tietenkään. Mut sulla onko helvetin hyviä eka yö 7,5 plakkari, se not so bad. Ihan kiva alku. Mitä sitä tarkoittaa käytännössä no cap? Mitä se tarkoittaa käytännössä no cap? No rehellisesti kato nyt munkin tukka. Vittu rehellisesti.
Se on itse aika seksikäs noka. Rehellisesti varo sanojas. Rehellisesti varo sanoa. Rehellisesti varo sanoa. Rehellisesti kiitos. Se tässä se ongelma onkin. Miksi ne kannat? Antakaa. Kantuu. Ei kohu kantaa. Rehellisesti. Oi siikas kun koksesi ampuu nuolet. Rehellisesti viettelee. Rehellisesti jos olisi Epäreilun on ilmoituksia, niin olisi kotona jo. Rehellisesti. Uskopaa. Kyllä. Helvetti ton kokoinen Wow. Käykö kuulla? Rehellisesti Aapo harmittaako? Rehellisesti Aapo harmittaa. Onks kostaa tällä hetkellä no cap? Rehellisesti toi on aika taas tää mun niinku rajojen ylittävää puhetta. Anteeksi no cap. Anteeksi no cap. Oskari ei katso. Mistä mä tiedän sun rajat no cap? Mistä mä tiedän sun rajat no cap? Rehellisesti maalaisjärki on aika kova juttu. Rehellisesti maalaisjärki on aika kova juttu. Ja niitä on satoja. Miksi sä haluat puhua sun emänttime kostelusta? Mitä tuoma? Rehellisesti tänään lähtee muutama muukin kotiin. Rehellisesti sä olet yksin. Rehellisesti mä olen samaa mieltä. Buketissa on ihan täysin. Siis oli tuo loukkaava kysymys. Rehellisesti ei hätää. Ei ole sitä vielä kotiin lähtöpaikka. Rehellisesti Janinalla ei ole sanoilla rajoja. Rehellisesti Janinalla ei ole sanoilla. Rehellisesti mä heitän itekin todella järkyttävää läppää. Mä alkoin taas pelottaa nuo cap. Rehellisesti kunhan et riko hänen fyysistä koskemattomuutta, uskon että kaikki on hyvin. Minä no cap. Saanko mä koskaan johonkin no cap? Saanko mä koskaan johonkin no cap? Rehellisesti et saa. Rehellisesti et saa. Siis kehenkään. Nyt sä tiedät Siis tämän. kehenkään. Rehellisesti uskon, että Koko maailmassa no cap. Koko maailmassa no cap. Viiva 30. Aapo mietin, mitä minä nyt teen? Oikeesti hyvä, mä tiedän miltä toi kuulostaa. Joo, se kuulostaa hurjaa, mutta sä voit katsoa sit kun pääset Rehellisesti hyvä kysymys. Rehellisesti hyvä kysymys. Kyllä tulee. Rehellisesti tässä on nyt 3 palloa. Mulla on erittäin itsetuhoinen olo tällä hetkellä no cap. Rehellisesti mulla on erittäin itsetuhoinen olo tällä Melkein hetkellä voisi no sanoa cap. mitä vaan. Rehellisesti. Tuollaisella vitsiä, herra jumala. Rehellisesti puhutko totta? Rehellisesti puhutko totta? No jos joutuis olemaan koko loppuelämä ilman kosketusta no cap, niin kyllä. Rehellisesti mä uskon, että jos sä kysyt, niin kyllä joku antaa luvan. Rehellisesti, mistä tätä keskustellaan? Rehellisesti Kiitos, kelpaako no miehen kosketus? Rehellisesti kelpaako miehen? No cap. Rehellisesti hyvä tarkennus. Hyvä tarkennus. Hänellä oli Rehellisesti, mistä täällä keskustellaan? Rehellisesti mistä täällä keskustellaan? Rehellisesti. Rehellisesti mitäs Henny? Ei kun 1,5 kiloa per perse. Ei kiitos. Rehellisesti mitäs Henny? No rehellisesti ihan hyvä. Tää on aika kiva keli tää. Ristikö? Mistä puhut? Riksuista. Riksuista, Segelbergistä. Kyllä toi Aapo on muuten hyvä, kun se tulee tilanteeseen. Se on aina ihan ulko. Aina ihan ulko. Mikä on homman nimi? Joo, aina kysymyksenä sisään. Mikä oli homma? Mitä sä tarkoitit tuolla? Mikä toi oli? Ja sit Aapolla on niinku jotenkin loistavat ja tarkentavat kysymykset. Oh. Ja ne on teräviä. Joo. Se, kun puhutaan haluaa. Mitä tarkoitat terävällä? Mitä tarkoitat terävällä? Eli pöydässä on ketsuppi ja sinappi, niitä saa laittaa ihan oman maan mukaan. Niin, Sitten kaikki on Mitä sä tarkoitat omaa maalla? Onko mitään väliä, kumman laittaa ensin? Niin ja mites toi HP? Mitä sä tarkoitat sillä? Aapo on hieno mies. Pitäkää Aapoa talous äänet sille. Aapo lupasi, Aapo vetää takaperin ympäri. Aapo ei lähde mihinkään. Eilen oli teillä puottona. Jussia ette äänestä ulos. Vittu Jussia ette laita pihaan. Eilen olisi ollut sun aika. Se on saatana ainoa järjellinen, joka mua täällä kannattelee. Vittu mulla lähtee järki. Ei, mulla on omiakin lapsia ikään. Niin, kato. Hei! Vaikka sä oot mun yksi lapsi. Kitsukangas ei halua. Sä tarkoitat toi kenellä. Ketä tulee Tuuli meidän mysteeriä? Ei oikeesti ollut se haskaus. Näytä ensin pokki, me katsotaan. Näytä ensin. Mä menen. Kokki näyttää siltä, että se voisi olla katsomaan jossain Monacos formuloita, ei kun jahdissa. Mene. On. Approve. Äänestäkää Tuuli jatkoa talous. Ihan oikeesti, please. Älkää äänestäkö sittenkään Aapoa, kun Tuuli jatkoa. Tai molemmille puolille. Aapo skeittaa Aapon tossa.
Täytyy sanoa, että oot sä hyvä kyllä tuon laudan, tai täytyykin olla, kun sä et mitään muuta tehnyt elämässä. Vittu kun sä pyöräilit, oli taitava ihan oikeesti. Niin alta ympäri, niin uskallaan väittää, että ihan kovin moni muu ei vedä tuon alta ympäri, vittu 2 renkaan. Joo, ei vedä. No, mä en vedä edes 4 renkaa, eikä 6. Oli kyllä hieno. Ei vedä kyllä samalla. Se, että mä toivoisin näkeväni sun tempuisi enemmän ilmaa. Luomaan poju ehkä tässä tilanteessa. Siis niin maasta yhtään korkeammalla vai kaaria tai... Sekä että. Kaihassa. Anna ilmaa sen liikkeelle. Anna sen vetää. Sitä mä toivon joka kerta, että se saa enemmän räjähtelykkää ilmaa. Niin. Se on 38-vuotiaana, niin se vaatii omaa hommansa, että se ainakin saa... Ihan varmaan joo. Mut sä oot koko ikäs keitännyt 15-vuotiaasta. Niin. Mä haluan, että se hyppy lähtee maasta mieluummin entä sitten mistään hyppyristä. Onko se koskaan loukannut pahasti? Kaatuu tai... Kyllä mulla on lajissa kun lajissa. Mä oon pelannut myös jääkiekkoa ja jalkapalloa ja jääpalloa. Onko se oikein luitapoikkista? No nyt oli itse asiassa ensimmäinen Thaimaassa. No itse asiassa mä en edes tiedä, että meniköhän luut poikki, mutta luultavasti jotakin hiusmurtumaa oli sormissa, mutta polvet on leikattu 3 kertaa ja pottuharvas leikattu kerran, mutta... Kyllä sitä on tullut. Niin kuin kaikki, toi on aika vähän itse asiassa. Laskettelin semmosen hissin. Kiitos. Pömpeli semmosen polkkaan ja siihen mä sitten solahdin. Ja sit oli mun... Tää nyt on... Mä oksanan Aapon päälle niin vitun kovaa. Aapon aamusta. Pukki lentää tänään Espanjaan. Se lähti Suomeen. Transmibro ei oo mitään. Minäkään niin perseestä on. Nyt GTA ja vedetään sinne. Hyvät maiset. Se on vitun kivan näköistä. Täällä olisi kivempi asua kuin Nurmijärvellä. On hienot joo. Joo, mä kattelin tänään ajan koululla. Mä luulen, että Oliko se Albaneen? Oli se Albaneen viisi seuraavana? Mitä? Albaniaan, kun sä olit muuttamassa? Mitä? Albaniaan, kun sä olit muuttamassa? En oo päättänyt vielä, mä en oo ikinä Albaniassa käynyt, mutta Se lähdisen jälkeen kannattaa painaa aika pitkä aikaa se. kyllä mä ensi vuonna viimeistään lähden johonkin, että tarvii nyt vähän hoitaa asioita kondikseen ja maksella pelaa pois ja pelaa sukulaiselta anteeksi. Semmoinen kuin Onasias. Tuli tää Kreikasta. Sairaus. Onko hienot maisemat? Eikö muuta sanoa? Nyt tuli vähän seinää eteen. Sä työtäisit sipua oikein. Varmasti. Sä saisit sit rahaa. Kyllä meitä kentältäkin ajettiin aika kauan. Kyllä meitä kentältäkin ajettiin aika kauan. Mulla ei mitään käsiä, mulla oli vaikka päissä. Oliko? Mä en edes muista, oliko sä päissä vai? Kaikille skootterit. Mä tulin skootterit. Huhhuh. Aapo elossa. Äänestäkää Aapo. Antakaa Aapolle ääni. Mä ehdotin, että muuttaa kaikille skootterit tosta. Hän selvisi tämän bussireissun, niin Aapo oli ilman. Tää oli sulla kova puristus tää 2,5 tuntia. Oli. Siis mä pidin koko ajan, mitä mä... Mitä tapahtui? Joo. Ihan hienot maiset. No tää näyttääkö vähän slummilta typianeesta? Ai mitä? Eihän tää nyt ei täältä keskustelu mitään fansia oo. No ei siis mä ehkä vähän pettynyt. Aika paljon graffittia. Graffittia aika paljon sulettia liikettä. Et ollut Ateenassa, sä sanoit, että sä oot ollut Kreikassa. Mä oon 1-vuotiaana ollut Kreikassa. Hänellä täytyy sit soittaa, kun lähdetään Espanjaan. Hän tuli promoon. Hän tekis meille skeitata kyllä. Eikä täällä muutenkin voi tehdä. No tuli se hetki seisoskelta. Siltä jengi punottaa, että kotiin riittää. Kotti, Jyrki Sukula! Kyllä, kyllä!
No niin, tervetuloa munkin puolesta ja tosiaan tunti aikaa, 3 ruokalia, alkupää ja jälkiruoka. Olkaa rohkeita, rohkeus palkitaan, olkaa luovia, luovuus palkitaan, mutta kaiken pitää maistua hyvälle ja kaiken pitää olla ehdottomasti syötävää. Ettei saa... Tuossa tommonen kippu, kuorittua kippua, ettei se näytä ihan kauhean. Tämä on kokkailun se tärkein osa. Tietysti tämä itse valkoviini pitää maistaa. Mahtavaa, mitä tämä kuorittu tulee kova. Monta perunaa ei varmaan tule ihan hirveä. Joo, me tarvitaan suola, me hakemaan. Sitten me tarvitaan myös kaljaa. Sitten pitää suola tässä suolesta. Ja semmoinen Mikä sun rooli on tässä keittiössä? Moraalinen kannustaja. Moraalinen kannustaja. Mä en oo kuullut mitään sen suurempaa kannustusta vielä tässä, mutta Minä juodan tämmöisellä hiljaisella esimerkillä. Niin just, henkinen johtaja. Ei tarvii sanoa mitään, niin mun läsnäolo kannustaa näitä. Sun aura on niin kova. Aura on liian kova. Aura on liian kova. Ootko kuivattu? Ootko kuivannut sen? Joo. Hyvä. Meillä on telkältä suojelee hengellä, ettei kukaan harrasta näitä. Et oo sit ihan saanut tehdä näin. No niin, mitäs kello on? Katsotaan. 23 minsaa. Kuka heitti tuolla? 23 minsaa. Täällä karamellisoitu sipuli. Täällä steikki. Nyt menee niin sanotusti reseptipankki kiinni. Nyt ei enää anneta tää on kova homma tää kokkaaminen. Ei oo pelleilyä. Kaneli. Tehdään sille, että se piivi kuitenkin... Vedätkö te ne piiviä kasviksi yhtä aikaa? Ei, kun ensin mä vedän kasvikset ja piivin lopuksi. Trust me, I know what I'm doing. Mä en oo eka kertaa keittiössä. Tai silloin itse asiassa väliin kun mä teen. Ehkä mä teen pihviä ensin. Makurasva paistetaan kiinni sieltä. Mä luulen, että se ei laittanut viiltoa siihen makurasvaan. Nyt se... Hyvä. Sulla on tossa sit, kato tässä sitten vielä, niin sä voit välillä aina käyttää se tässä näin, jos näyttää siltä, niin sä voit panna se hetkeksi tohon noin, sit se vaan vähän lämpee toi. Noin, ja sit se taas... Noniin. Mitä nyt? Vähän hämmentä soppaa. Tää höyrykaappia tee siitä, saatana. Kato, sanotaanko näin, että siinä on kaveri, joka lukee käsikirjoituksia. Ihan mahtava. No niin. Hanki jostain ammattia. Älä tee. Joni, okei. Tuolla on ollut niinku sitkeitä yrittäjiä, ne on 3 kertaa tehnyt ton jälkkäri uusiksi ja kato, nyt mennään katsomaan, kun Jeti kylvettää. Jeti niin sanotusti lutkuttaa, kokki sanoilla Jeti lutkuttaa. Silleen, että se vähän lämpee vaan, ettei se jämähdä. Pieni hetki vielä, minuuttia, 30 sekuntia. No niin. Kato. Eka lähdettiin kunnianhimoisesti leipomaan ja nyt pannaan marjoja lasia ja valotetaan valkosuklaata päälle. No niin. Te ootte ihan kauheet kiroille. No. Mä tarvii apposua sitten. Sitten kun mä laitan ton pihvi uudelleen tonne paistinpannuun, niin
sitten putsaa tää Loukasen. No niin, 30 sekkaa. Jetti. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. On kunnossa. No niin. Siinä on vähän semmosia ehkä normaalista pieniä poikkeavuuksia. Esimerkiksi siellä on pohjalla tommonen tuorejuusto feta mousse tai levite tehty. Ja sit siinä on ihan perus miten se sanottiin? Mut hyvä yrkkä. No. Ai sä tulit tähän mun viereen, okei. Okay. No sä kyllä muutama piste. Se oli ihan Joo, niin nyt saa. En mä niitä katso. Pastori on niin naamat, et se Kelmu sen naamaa vastoin mun autossa. Niin, no jos me ollaan kavereita. Ollaanko kavereita? Ollaan. Ollaan. Vai vittu. Pitäisikö vähän keskustella? Voidaan me keskustella. Onko sä syntynyt Suomessa? En ole 100% suomalainen. Hyvä pok. Päihdä. Onko sulla ongelma siitä, että on syntynyt Suomessa? Aleksi. Mikä se on synnyinmaa? No ei ainakaan Somali tai Kiina. Joo, mitä vikaa Somaliassa? Taimaa. Mitä vikaa Somaliassa? Se on ajanukka. Udonthani. Pohjoisessa. Joo. Mä oon käynyt vaan Puketissa. No sä oot perinteinen turisti. Hakataanko killiä? Ei. Siellä on Hesseltreffit kaikki vessassa vielä. Hesseltreffit kaikki jäi vessaan. Okei. Hyvä säi. Ei osaa bussiin tulla. Audio kanssa. Hei, muistakaa hei. Oli mulla sellainen kuumotusta silleen. Nyt on aika laittaa Apo kotimatkaan laudalla. Joka päivä laittaa. Mut tänään sä ansaitsit, vittu saa sekaisin. Sä olit lähettämässä sen kotiin ja sit sä olitkin yhtäkkiä mulle suosikki, nyt mä oon taas lähes. Nyt sä vittu sä oot tänään huono. Siis ei sulla oo hajuakaan mistä. Jos toi on sun kaikkes, niin nyt yläviistoon poika. Nyt yläviistoon. Äijä ei tiennyt mikä on haarukka vittu. Mä sanoin, että täällä on laita nestettä niin kasvikset niin paljon. Nestettä niin kasvikset. Mulla on paras tiili. Pietro, älä nyt oo ilkeä Aapolle. Ei oo syytä olla ilkeä Aapo. Aapo varmasti yritti parhaansa siellä. Ei se ymmärrä vittu joo. Silti yritti parhaansa. Joo, no se ei tähän kisaan riitä. Mut meillä pääs riittikin. Mahtaapi ketuttaa. No te voititte ja hyvä niin. Ei voi ketuta yhtään voittajat on voittajia, ei missään nimessä. Kyllä me on kauan. No worry. Mietin pari nimeä nyt. Joo, no niin, meillä on Aapo valitettavasti tänään vitun huono suoritus. Ei, no sun fanit. Ja katsotaan nyt tänään lähtee 4. Joo. No joo, mut kaikki skedemies. Tänään skedemies oli huono. Hän on muuten ollut... No skedemiehet on varmaan. Joo. Oi, tuli virka. Kaiken tämän on kattonut sen videon. Ja niin mä tein tänään. Ja teillä oli joku riita. Varsinkin musiikki täällä on vähän silleen. Kaikki materiaali. Aapo lähti reilusti varastamaan mun ryhmän. Siltäkin se on vittu Hiljalta jotakin jetiä tuossa. No niin, ei. Aapo heti ensimmäisenä Että tuonne. Tuonne, mikä tää on? Mercedes-Benz Ambition. Äijä teki kovan duunin. Siis se oli... En maistunut sitä, mutta sitä... Se leipänä tehdä, siis se oli... Maksi, oli hieno haku sun tänään alkuruudessa. Teikö Kapkukap ja mä teikö taas selvä. Missä te käytte sen Matti, kun sille valoja sille pihalla? No, sillä älä sä sitä mieti, sä oot himamatkaa, sä oot niin paskata. Sä voit kattoo tätä striimissä lentokentällä. Ei mun fanit, ei ne petää mua, Ei ton suorituksen jälkeen, niin mitkä ne fanit oikein siis sun fanit ei voi äänestää mua vastaan kuitenkaan. Ei kukaan äänestä sua vastaan. Joo. Voit kattoo lentokentällä sitten. No joo, en mä halua ketään putoajan tietenkään. Aapo, sä oot niin erikoinen äijä, sä oot erikoismies. Sä oot helvetin kiva, mutta oot sä niin kuutamolla välillä.
Mennäänkö? Joo. No toikin, että... On mä tehnyt tyhjä katselua. Miten? Ei se ole mikään tyhjä katse, kun sun kysymykset on niin rajoja. Mistä ne johtettiin? Koko jatkuvaa kyselyä. Sanotaan, ei pelkkää kyselyä. Ei ollut mitään kyselyä, kun me ollaan joukkue. Niin silloin eikö joukkueessa tehdä yhdessä kaikki asiat? Se on kyllä. Niin, eikö se ollut tarkoitus? Joo. Ja kun mä sanoin, että anna veitsi, niin sä tulet kertoa mun jostain vittu parsan kasvukaudesta. Se oli hyvä lisä se parsa. Eikö se ollut? Se toi on. Siinä sä oot kyllä oikeesti. No sit mä sanoin, että tuo voi, sä toit vittu raajuusta. Joo, toit raajuusta. Siinä purkissa oli raajuusta. Mut unohdetaan ne nyt. Me oltiin kakkosia tai kolmosia samaseen. Me ei nyt tänään voitettu. Huomenna voitetaan, eiks vaan? Äänestäkää sittenkin Aapo jatko. Kiitos. Aapo-fani, niin nyt aktivoitukaa. Aapo tarvii tänään ääniä. Jos ei Aapo lähde, niin kuka lähtee? No sit mä voin lähteä vittu, jollei fanit äänestä, niin sit mä lähden. Aapo tai sinä? Joo. Aapo tai Jeti? Mä luulen, että on tossa muutama vaihtoehto vielä. Sitä mä vähän kysyinkin, että miksi sä sit sanoit, että sinä lähdet? No kun mistä edes tietää? Ei voi tietää. Niin. Ei se vaan. Mistä edes tietää? Joo. On stressaava tilanne se kyllä. Aina puhutaan, että ketä tuo kontenttia. Mulla on ollut tänään huono kontentti, vaikka pihvit edes. Ei. Suu on käynyt, mutta kontenttia ei oo tiedä. Ei, mutta meillä on ollut Jeti Radio.